Asetukset löytyvät tästä painikkeesta. Ensimmäisenä on ilmoitusasetukset. Anna tähän sähköpostiosoite, jota aktiivisesti käytät. Silloin huomaat Wilmasta tulevat ilmoitukset. Tähän puhelinnumerosi. Aktivoi täältä klikkaamalla lukemattomat viestit, uudet tiedotteet, uudet koearvosanat ja poissaolot ja tuntimerkinnät. Näin saat näistä ilmoituksen joko sähköpostiin tai vaihdat tästä puhelimeen samana päivänä tai hieman myöhemmin. Lopuksi tallennat tiedot painamalla painiketta. Seuraavana on käyttöoikeudet. Tässä näkyy käyttäjätunnukseen liittyvät roolit. Käyttäjän nimi, roolin tyyppi. Roolin tyyppi voi olla opiskelija tai huoltaja tai molemmat. Tässä näkyy alaikäisellä opiskelijalla huoltajan käyttäjätunnus Wilmassa. Sitten käyttäjätilin asetukset, joista voit vaihtaa salasanasi. Sitten käyttöliittymä, jossa voit valita missä järjestyksessä etusivulla näkyvät nämä asiat, eli voit ottaa kiinni ja vetää alaspäin tai ylöspäin kyseistä aihealuetta. Ja mobiililaitteelle on oma lista, jota voit muokata mieleiseksesi. Ja lopuksi klikkaa tallenna. Täältä asetuksista voit valita myös kielen näistä kolmesta vaihtoehdosta.